pois mun perheen luota. Helena on tehnyt musta tappajan. Terveisiä sairaalasta. Sebastian voi on paljon paremmin. Nyt odotellaan vaan, että leikkaushaava paranee, niin poika pääsee kotiin. Mitäs Otto on täällä olemassa? Suomen Kanada. No sehän on jännää. Kato tasapeliin. Oikein pääsee fiilikseen. Puuttuu jotain oleellista. Jääkiekko oli aina sun ja Sepon juttu.
Aista paska. No? Saapi sanoa. Yläpäkkä. Joo. Paska! No? Paska saapi sanoa. PGE. En tiiä. En tiiä. Niin, ja tippoja voisi ihan huoletta laittaa vaikka 50 kertaa päivässä, jos tarve. Onko Sebastian niin valinne katsomaan? Joo, kerto. Eikö se keittiö kirjoittaa siksi aikaa, missä on imurojat vai se on? En tiedä. Sä saat imua vaikka myöhemmin. No sitten jos sua haittaa, niin sitten. Ota vähän maha-aika. Ha? Maha-aika ottaa. No? Toska. Älä nyt imoi, kun mua mehe tämä kamera päällä. Aja, mä laitan kameran päälle.